No niin, hyvää päivää mun katsojat ja hyvää joulua mun katselijattaret. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille tarinan Saanatanista ja siitä, että miten Saanatan tuho polttaa piparkakkutalon. Ja tää meni silleen, että Saanatan oli jo nuoresta lähtien ollut vegaani. Saanatan oli tässä tarinassa 5-vuotias. Ja koska sen isä oli sellainen vitullinen bisnestykoni ja superyrittäjä, niin se oli opettanut Saanatanille nuoresta lähtien sen, että pitää urheilla ja pitää olla vegaani ja tälleen. Ja se oli aina joskus välillä huutanutkin Saanatalle, että sun pitää sit olla vegaani, saatana, koko loppuelämässä, vittu kusipää! Ja silleen, ja Saanatan oli silleen, haista vittu, joo! Ja näin. Niin Saanatanin isä sit vei ton Saanatanin sit Ellan luokse kyläilemään jouluaattona. Ja Ellan vanhemmat ei ollut ihan yhtä hooseita. Niin voitte vaan kuvitella, mitä siinä kävi. Kun Saanatanin isä kurvasi siihen Ellan vanhempien talon eteen ja jätti Saanatanin sit siihen ja oli silleen, että moi moi Saanatan, että moi moi, mä tuun sit hakee jossain vaiheessa sut sieltä. Ja sit Saanatan oli silleen, moi moi, ja sit se meni pimpottaa Ellan ovikelloa sitten. No, Ellan vanhemmat tuli sieltä avaa ja Ella tuli sieltä perästä sitten sieltä talosta ja sitten ne meni leikkimään jotain sitten sinne Ellan uusilla joululahjaleluilla tai jotain tämmöstä. Ja sitten Saanatan huomasi niinku semmoisen piparkakkutalon siinä pöydällä. Ja kun Saanatanin isä oli kouluttanut sitä niin vahvasti niinku siinä sen nuoruuden aikana siitä, että pitää olla vegaani ja pitää elää terveellisesti ja urheilla, niin voitte vaan kuvitella, mitä tässä kävi. Saanatan katsoi sitä piparkakkutaloa. Sitten se katsoi Ellaa, sitten se katsoi niitä Ellan vanhempia. Sitten se katsoi, että siinä pöydällä oli semmosia, tiedätte, kun joulun käytetään niitä semmosia särvettejä, semmosia erityisiä särvettejä, jotka on yleensä punaisia. Se otti siitä pöydältä semmosia punaisia särvettejä. Sitten se kaivoi taskustaan sellaisen oranssin sytkärin. Ja sitten siinä vaiheessa, kun ne vanhemmat oli kääntynyt poispäin ja ne puhuu toisilleen jotain siellä keittiötilassa, tai siinä keittiötilassa ja se piparkakkutalo oli vaikka siinä niin kuin olohuoneen jossain semmoisella pöydällä, semmoisen kahvipöydän, se oli vaikka siinä. Niin tiedätte, mitä Saanatan sitten siinä vaiheessa teki? No vittu, sehän sytytti se saatana särveti siitä ja heitti se sinne sisään sinne piparkakkutaloon ja sehän vittu roihahti siitä silleen ja sitten Saanatan otti vielä toisen särveti siitä ja sitten sit heitti sen vielä siihen piparkakkutalon päälle ja se vaan rupesi roihua siinä se vittu piparkakkutalo ja silleen ja sitten kun siinä oli semmonen kankainen niin kuin tiedätte semmonen pöydän alunen siinä, niin sekin vittu roihahti siitä, vittu tulee ja saa Ella vaan kiljuisi, no mitä sä vittua sä teet täällä, saatana, ja sitten Saanatan sille, saatana, mitä sokereita vittu syödä, vittu kusipäätä, ja sitten Ella vanhemmat on ihan vittu paniikissa, ja sitten isä käy hakemassa sieltä semmosen niinku palo sammuttimia, ja sitten se rupeaa sammuttaa siitä vittu piparkakkutaloa siinä, ja se on vaan ihan vittu korventunut siinä vaiheessa siinä. No, sitten, kun Saanatanin isälle tulee jos niin kuin about 15 minuutin päästä tuosta incidentistä semmoinen puhelu, että ihanaa, että sä vastasit Saanatanin isä, mutta meillä on tämmöinen pieni ongelma tämän sun Saanatan tytön kanssa, että kun meillä oli tämmöinen piparkakkutalo, niin tää sun Saanatan tyttö niin teki semmoisen pienen tempo, että se sytytti sen vittu tuleen! Mitä vittua? Ja sit Saanatan isä oli vaan sille, no voi vittu Saanatan! Ja sitten Saanatanin isä lähti siitä vittu kiireen vilkkoon hakee Saanatanin kotiin. Ja sit siinä vaiheessa, kun Saanatanin isä pimpotti sit siihen ovikelloa siinä ja Ellan vanhemmat tuli sieltä sit avaa ja Saanatan sit kipitti sieltä Saanatanin isän taakse silleen piiloon ja sitten Ellan vanhemmat oli vaan silleen, tää on viimeinen kerta, kun toi lapsi tulee tänne. Ja sit se toi Saanatan isä vaan pyyteli siihen anteeksi. Se oli silleen, että joo, tää Saanatan on vähän tämmönen. Sillä on vähän tommosia pieniä ongelmia, mutta mä oon tosi pahoillani ja silleen, mutta me mennään tästä nyt kotiin, ettei tästä tapahdu enää mitään niin suurempia ongelmia. Toivottavasti me unohdetaan tää tapaus nyt silleen niinku ja näin, tässä on 50 teille, toivottavasti se unohdat tämän jutun ja sitten saanatan ja saanatan niin isä meni sinne
sinne autoon. Ja sitten Saanatan katsoo sitä Saanatanin isää, kun Saanatanin isä puristaa sitä sen 100 tonnin bemarin, sitä niin kuin rattia siinä, kun ne ajaa silleen kotiin. Niin Saanatan katsoo sitä Saanatanin isää silleen, että se arvelee, että mitä se rupeaa huutaa sille Saanatanille, tai raivoo se isä. Mut sit Saanatanin isä vaan kattoo Saanatanin ja on silleen, se oli kyllä ihan vitu hyvin tehty Saanatan, että mä vaan katoin niitä sen Ellan vanhempia, niin ne oli ihan vitun ylipainoisia, että sä luultavasti, että jos ne ottaa tosta oppia, niin sä luultavasti pelastit ne diabetekseltä. Että hyvä Saanatan, että tässä on sulle 150. Ja sit Saanatan oli silleen, kiitos, ja sitten meni kotiin siitä ja sitten ja silleen. Mutta joo, niin mikä tämän tarinan opetus oli, niin se on tietenkin se, että vaikka voi joskus vaikuttaa sieltä, että pyromania on niin kuin täysin niin kuin väärin ja niin kuin täysin tuhoisaa käytöstä, niin jos se on oikein kohdistettua, niin kuin Saanatan oli fiksu tyttö, niin se voi pelastaa jonkun ihmisen hengen, miettikää sitä. Ja näin. No eihän se tietenkään niin kuin auttanut Ellan pullamössö napostelija vanhempia ollenkaan, ne jatkoi elämistään niin kuin entiseen tyyliin, mutta Ella otti siitä kyllä oppia. Ja Ellasta tuli vitun seksikäs, kuuluisa ja kaunis laulajatar sitten, kun se kasvoi isoksi. Ja vaan oikeastaan sen takia, että Saanatan poltti se piparkakkutalon ja silleen. Muuten siitä olisi tullut joku vitun läski siiderivalas kaloriina. Ja näin. Mutta kiitos, että katselitte. Tää oli tämmönen joulutarina nyt teille ja silleen, hyvää joulua ja älkää napostelko. Jos napostelette, niin joudutte helvettiin ja Jeesus Kristus ei anna teille enää ikinä anteeksi. Että silleen, että tiedostakaa tämä ja heittäkää ne vitun sokerit roskiin. Ja sitten polttakaa se teidän roskiksenne ja sitten potkikaa sitä vitun roskista vielä sen jälkeen. Mutta kiitos, että katselitte.